tullaan nyt juhannusviikon ajankohtaisen vartin pariin. Tänään Timon kanssa jutellaankin vähän juhannussuunnitelmista, kesäsuunnitelmista ja kyllä tässä taitaa vielä töitäkin riittää. Timo, puoluekokous on nyt takana ja uusi puheenjohtaja valittu. Millaisilla tunnelmilla palattiin takaisin Lappeenrannasta? No kyllä aika, voisi sanoa, että vähän helpottuneillakin tunnelmilla. Meillä oli puolueessa aika isoja haasteita. Niin tuolla kentällä, kenttä ei tahtonut oikein toimia sillä tavalla, kun oltiin totuttu. Ja myös eduskuntaryhmä ei toiminut sillä tavalla, kun tämän tyyppisessä vaikeassa taloustilanteessa ja vastuunkannon tilanteessa pitäisi toimia. Kyllä se aika helpottava tilanne oli, että me saatiin semmoinen vähän niin kuin uusi alku kokoomukselle. Eduskuntaryhmä on aloittanut uuden aikakauden Petteri Orpon johdolla. Onko asiat jo jollain tavalla muuttuneet tai onko edistystä jo huomattu? No kyllä semmoinen, täytyy sanoa, että aika vähän heti ensimmäisessä eduskuntaryhmän kokouksessa, niin kyllä semmoinen uusi niin kuin ilmapiiri oli jollain tavalla erilainen. Ja kyllä se Petteri niin kuin ote huoku. Me tietysti päivittäin tätä työtä tekevinä niin luotetaan Petteriin vankasti ja laajasti, ja sitä kuvasi se, että taisi olla 25, kun meitä oli sitten loppupelissä jo kansanedustaja ja Petterin tukena puoluekokouksessa, niin se näkyi kyllä heti siinä, että kyllä semmoinen hyvä henki oli, mutta niin kuin Petteri sanoi, että kyllä tässä niin kuin pitkä tie on kaiken kaikkiaan käytävänä, että meidän pitää lähteä puoluetta uudistamaan. Se on ollut pitkään sellaisessa tilassa, että nyt siinä täytyy ottaa niin uusi vaihde, mutta myös niitä toimintatapoja eduskuntaryhmässä, hallituksessa ja tässä politiikan tekemisessä oikeastaan kaikilla tasoilla, siellä kunnista maakuntiin, missä on ensimmäiset vaalit kohtulossa ja sitten myös tietysti eduskuntaa ja hallitukseen. Kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenvuoro tulevien vuosien taloudesta tuli heti sinun tehtäväksesi. Miltä talous näyttää? No joo, se oli tietysti ihan mieluisa juttu, että pääsee vähän uutta jälleen tekemään. Ja valtiovarainvaliokunnassa nyt kun tällä kaudella on saanut olla, niin talouden ison kuvan kanssa on saanut töitä tehdä siellä. Ja tänään tämä keskustelu on nimenomaan ei pelkästään tästä vuodesta, vaan siitä, mitä tulevat vuodet tuo taloudessa tullessaan. Ja tänään saatiin myös valtiovarainministeriön tuore arvio. Meillä on talous nyt niin kuin hienosessa kasvussa, mutta se kasvu ei vahvistu näillä toimenpiteillä tulevina vuosina riittävällä tavalla. Eli me tarvitaan lisää toimenpiteitä. Oikeastaan voisi niin kuin sanoa, että nämä talouden kasvun niin kuin pienet merkit, joita nyt on ollut ilmassa useampana vuosineljäksenä kuitenkin niin kuin pikkuhiljaa, sieltä on tullut sitä kasvun niin kuin siementä, niin se ei ainakaan ole merkki siitä, että voitaisiin lopettaa näitä talouden tervehdyttämisen ja talouden sopeuttamisen toimenpiteitä, vaan mä itse taisin ryhmäpuheenvuorossakin sanoa niin, että ne on itse asiassa kannuste, että tehkää työtä entistä paremmin ja entistä enempi. Eli nyt meillä on mahdollisuus onnistua siinä, että mulla on saatu niitä hedelmiä pikkuhiljaa nyt sitten jo sinne koriin, mutta kori on kyllä kovin tyhjä. Asunto- ja rakentamispolitiikka sekä ulko- ja turvallisuuspolitiikka on työllistänyt. Ei ole tainnut tekemisestä ollut pulaa, että tässä kun töitä on seuraillut, mitenkäs nämä asiat etenee? Joo, kaksi aika, voisi sanoa, että täydellisen erilaista asiaa. Asunto- ja ympäristöpuolella niin me ollaan lähdetty normeja purkamaan merkittävällä tavalla. Ja mun mielestä se on ollut aika hyvä sellainen, voisi sanoa, että vähän niin kuin kannustin tälle hallitukselle, että tehkää niin kuin mekin ollaan tehty. Eli me ollaan rakentamisessa nyt oikeasti otettu ihan uudenlainen drive. Ja itse asiassa tämä VM:n arvio taloudesta ja siitä, mitä nyt on tapahtumassa, niin se tukee sitä, että se kasvu, yksi veturi on rakentaminen. Eli rakentaminen on hyvässä, niin kuin, hyvässä drivissa ja sinne tulee lisää. Nyt ihan uusina meillä on iso uudistus tulossa myös kaupan puolelle. Eli kaupan rakentamista vapautetaan niin, että meillä voidaan saada kaupan kilpailua lisää. Muuten normeja puretaan rakentamisessa, väestönsuojavelvoitteita, esteettömyyttä niin, että jokaisen asunnon ei tarvitse olla esteetön. Siellä on tosi paljon niin kuin toimenpiteitä. No, sitten se toinen, ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Kyllä se on ollut niin kuin
Voisi sanoa, että viime kaudella jo kun puolustusvaliokunnassa ja ulkoasiainvaliokunnassa sain töitä tehdä, niin se oli oikeastaan semmoinen korkeakoulu saman tien, eli kertaryminällä meillä alkoi tapahtua tosi paljon, eikä se ole helpottanut mihinkään nytkään. Meillä on erittäin jännittynyt tilanne Itämerellä ja meillä on omia haasteita Venäjän kanssa, ei pelkästään niin kuin kahdenvälisesti Suomen ja Venäjän välillä, se on aika okkin se suhde. Ja Putinkin on tulossa vierailuun. Kyllä. Ja pitää säilyttää niin kuin se keskusteluyhteys hyvänä, mutta ehkä se ongelma on enempikin sitä, että miten Venäjä suhtautuu moniin muihin maihin. Ukrainaan tietysti, mikä on erityisen vaikeassa tilanteessa, mutta myös Baltian maat, Itä-Euroopan maat ja monet muut, niin kyllä tässä niin kuin paljon niin kuin työtä tällä saralla on. Ja eilen meillä oli ulkopolitiikan ja turvallisuuspolitiikan selonteko käsittelyssä tuossa salissa. Ja kyllä siihen niin kuin selkeästi esille tulee se, että tilanne on muuttunut. Se on muuttunut nopeasti ja ehkä niin, että mitä oikeastaan kukaan osannut ennakoida. Ja varmaan Brexit on myös sellainen nyt näinä päivinä justiin tässä juhannuksen alla, niin britit äänestää, että jatkaako he EU:ssa. Ja jos he lähtevät EU:sta pois, niin sillä on isoja merkityksiä myös turvallisuuspolitiikan kehitykseen Euroopan unionissa. Ja sitä tietysti jännitetään osalta. Kyllä, eduskuntahan jääkin nyt kesätauolle tästä juhannuksesta. Millaisia suunnitelmia sulla itsellä? No mä jo kravatin otin pois ja kohtaan ottaa takinkin pois. Kyllä mulla kesä on mulle niinku semmoista niinku akkujen lataamisen aikaa ja mä tulen viettämään sitä paljon meidän kesäpaikassa Loppijärven rannalla Pekkalassa ja sit on kesätapahtumia, niitä tulee kierrettyä aika paljonkin ympäri Hämettä, jonkun verran tulee vähän ympäri Suomenkin erilaisiin tilaisuuksiin kutsuja. Kenttätyötä siis. Kyllä sitä niinku tässä, mutta mä oon siihen tottunut ja tehnyt sitä jo niin kauan, jopa ennen kuin tulin kansanedustajaksi, niin en mä sitä oikeastaan työksikään koe. Juhannus on meidän suomalaisten suven juhlaa. Mitäs Timon Jussiin kuuluu? No joo, kyllähän juhannus semmoisena keskikesän juhlana on tietysti varmaan meille kaikille tärkeä juttu. Ja nyt kun säkin ainakin on luvannut, että olisi kaunista, jos ei sieltä sitten ukkosta tuu, niin päästään ehkä nauttimaan semmoisesta oikein kunnon keskikesäjuhlasta. No me mennään Sajaniemen kokolle. Siellä on keskellä järveä kivellä hieno kokko ja mennään sinne kattoon juhannuskokkoon. Sauna lämpii varmaan joka iltana hyvä kaveri Mika on luvannut tehdä tätä hyvää suomalaista ruokaa. Meillä tulee erilaisia herkkuja siihen ruokapöytään. Mikko tekee lohikeiton meille aina perinteisesti. Meillä on tämmöinen kaveriperheiden juhannus ja semmoista me vietetään tälläkin kertaa Pekkalassa. Ja on meillä pieni omakin kokkosia sitten luvassa, jos vaan saa polttaa. Näyttää, että ehkä mä toivoisin nyt, että ei saisi polttaa. Sehän tarkoittaa sitä, että sää olisi mitä parhaa. Kesän jälkeen vauhdikas loppuvuosikin vielä tulossa. Mitä siihen kuuluu? No kyllä sille kuuluu hirveästi isoja juttuja ja toivottavasti vähän uusiakin haasteita ja töitä ja tehtäviä on tulossa, mutta kyllä ne samat isot teemat sieltä tulee mun elämää ja työtäni värittämään. Talous ja sen eteen tehtävät lisätoimenpiteet, mutta myös ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Me ryhdytään heti käymään sitä selontekoa läpi, kun päästään takas sitten kesätauolta ja mahdollisesti muuten se, jos britit nyt äänestäisivätkin EU-eron puolesta, niin se voisi tarkoittaa sitä, että kesätauko keskeytyisi välittömästi vaikka jo ensi viikolla ja tullaan sitten töihin. Se on tämän työn yksi puoli, että meidän pitää olla koko ajan valmiina, että kun mulla tulee nyt kohta 10 vuotta kansanedustajana, niin useampana kesänä me ollaan tultu niin kuin tämmöisiin niin kuin nopealla hälytyksellä istuntoihin ja joskus ollut Kreikkaa ja joskus ollut hallitusohjelmaa ja joskus ollut sitä ja tätä. Toivottavasti nyt ei ole Brexittiä, vaan britit päättäisi jatkaa tässä meidän yhteisessä EU:ssa. Kiitos Timo.
näihin kuviin, näihin tunnelmiin on hyvä päättää ja lähtee pikkuhiljaa laukkaamaan kesälaitumille. Vlogit meillä jatkuu, me tehdään heinäkuussakin vielä sitten tämmöistä haastattelua. Katsotaan mistä rannalta ton Timon löytää silloin, mutta vlogi pyörii Timon kotisivuilla www.timoheinonen.fi aina vaan joka päivä. Ja olisiko sulla Timo vielä? Ei, mä otan tämän takinkin jo pois, niin eiköhän me tästä pikkuhiljaa lähdetä tätä kesänviettoon. Juhannus ensin. Kravatti on pois ja takki on pois. Valkoinen paitakin lähtee pois. Ja ei muuta kuin hyvää kesää teille. Käykää siellä mun kotisivuilla timoheinonen.fi ja laitetaan myös videopuolelle sitten juttuja tästä tulemaan. Hyvää kesää ja hyvää juhannusta. Hyvää kesää ja juhannusta. Moi moi! Moikka!